Tervetuloa tähän Suomalaisuuden liiton järjestämään tilaisuuteen. Tilaisuuden aiheena on englantilaisen Andrew Doylen viime vuonna julkaistu teos Uudet puritaanit, jossa Doyle puolustaa liberaaleja arvoja ja sosiaaliliberalistista maailmankuvaa uudeksi puritanismiksi kutsumaansa woke-ajattelua vastaan. Meillä on suuri ilo ja kunnia saada tänään tänne paikalle kirjan kirjoittaja itse, kirjailija, koomikko ja toimittaja Andrew Doyle. Tervetuloa, welcome. Kotimaassaan Doyle juontaa Free Speech Nation-nimistä keskusteluohjelmaa GB News-kanavalla ja kirjoittaa säännöllisesti eri sanomalehtiin ja verkkojulkaisuihin, kuten The Spectator, Unheard ja Spiked. Doyle on aikaisemmin julkaissut sananvapauden merkitystä käsittelevän kirjan Free Speech and Why It Matters, ja koomikkona hänet tunnetaan woke-kulttuuria parodisoivana Titania McGrathina, jonka suurta suosiota saanut kirja Woke-opas yhteiskunnalliseen oikeudenmukaisuuteen on saatavilla myös suomeksi. Doylen englanninkielisen avauspuheenvuoron jälkeen hänen kirjastaan keskustelevat suomeksi Jarkko Tontti ja Onni Rostila. Oikeustieteiden tohtori Jarkko Tontti on useita romaaneja, esseekokoelmia ja runoteoksia julkaissut kirjailija. Hän on toiminut muun muassa kirjailijoiden sananvapausjärjestö Suomen PENin puheenjohtajana. Tontti juontaa omaa podcastia, jossa pohtii vieraidensa kanssa yhteiskuntaa, kirjallisuutta, politiikkaa ja filosofiaa. Tontin podcasti löytyy muun muassa Spotifysta ja osoitteesta jarkkotontti.net. Oikeustieteiden maisteri Onni Rostila on lakimies ja perussuomalaisten tuore kansan edustaja. Rostila tunnetaan aktiivisena yhteiskunnallisena keskustelijana sosiaalisessa mediassa ja podcasteissa. Hän juontaa YouTubessa myös omaa politiikkaan ja kulttuuriin keskittyvää ohjelmaa Asian oikea laita. Hyvät herrat, tervetuloa! Ja nyt annetaan isot aplodit Andrew Doylelle. Andrew, the floor is yours. Thank you. Thank you very much. And I'm aware that this is the last event of the festival. So thank you very much for sticking around for my talk. I've written a book called The New Puritans, How the Religion of Social Justice Captured the Western World. And I suppose I'd better explain that title to you. A lot of people get quite nervous when I talk about the religion of social justice. They either think that I'm having a pop at religion or indeed social justice. But of course, I'm very much for justice, and I have no beef with religion. The reason why I refer to this as the religion of social justice is because it's an analogy. It's a way to make this current ideological movement relatively accessible. A lot of people are confused. A lot of people are understanding and experiencing this great cultural revolution, but they don't really know how to describe it. They don't know where it's come from, largely because it uses language that sounds so wonderful. So it calls itself a movement of social justice. Well, who wouldn't be in favor of social justice? It talks about things such as anti-racism. Well, I would hope that everyone here is opposed to racism, and therefore we would all consider ourselves anti-racist. But of course, that's not what the phrase anti-racist means in the lexicon of social justice. It calls itself a progressive movement, whereas in fact, it brings in very regressive ideas into society. It calls itself a liberal movement. And I would like to argue today that it is very much an anti-liberal movement. So in other words, all of the language that this movement uses to describe itself is pretty much the opposite of what it is or what it hopes to achieve. And that's a problem. The culture war, what has become known as the culture war, is largely a linguistic battle. It's largely about who gets to define the meaning of words and who gets to define the way in which we understand and conceptualize reality. And I think the reason I wanted to write a book of this kind was to explain how we are in the situation that we are in now and to try and make it accessible and understandable. So I'm going to start with a thought experiment. I'd like you to imagine where you were 10, 12 years ago, wherever you were in your life at that point. And if someone had said to you at that point that in another 10 years' time, in 2023, there would be British police in the United Kingdom routinely investigating citizens for non-crime. Or that back then, if you'd have said, well, in 2023, there would be members of parliament calling for comedians to be criminalized for jokes, or that activists would be toppling statues of figures such as Winston Churchill, Abraham Lincoln, Mahatma Gandhi, even toppling statues of slavery abolitionists like Thomas Henry Huxley, or that major corporations would be paying an absolute fortune for speakers to come in and berate their staff about their privilege and tell them that they should try to be less white. Or that one of the most prestigious schools in London
would be segregating children by skin color for after-school activities, or that a school district in Canada would be burning thousands of books because they believe that the content is offensive to modern sensibilities, and that they would call this burning a flame purification ceremony, or that politicians would be stumbling and panicking when they were asked, what is a woman? Or that indeed the word woman would become a dirty word, and that companies, charities, media outlets, they would start favoring phrases such as menstruators, people who bleed, individuals with a cervix, phrases that quite frankly sound rather misogynistic. Or that a man would be nominated for the prize Woman of the Year. Or that male rapists would be identifying as female and then being accommodated in women's prisons only to go on to commit further sexual assaults. Or that gay children would be encouraged to think they were in the wrong body and fast-tracked to medicalization. Or that reputable medical journals would be denying biological reality and claiming that sex is not binary at all, but that it's on a spectrum. Or that women would be fired from their jobs and subjected to threats of death and rape simply for saying that biological sex is real. And that all of this would be claimed to be progressive and liberal. Now, I don't think anyone 10 years ago, not even the activists, would have believed that any of this was possible. But here we are. And it's happened at such a pace that I think a lot of people are confused, bewildered. It's like we've fallen into some kind of dizzying vortex and we don't really understand what's going on. It would have been considered laughable. And I think what's happened is we've lost sight of the importance of liberalism. I'm very much an advocate of social liberalism. And what I mean by that is old school liberalism, the idea of individual autonomy, but with an acknowledgement that we have a shared humanity, the belief in equal rights for absolutely everyone, irrespective of who or what they are, freedom of the press, freedom of speech. All of these are key liberal values. None of these are things that this movement currently upholds. The problem is we don't know what to call the movement. The movement is very good at problematizing, to use their phrase, problematizing the ways in which we describe them. So what do you call them? Do you call them the woke movement? Well, that's tricky, because they will now say that woke is a snarl word, a pejorative that's been invented by right-wingers. But even though they were calling themselves woke up until a few years ago, and some of them still are. So it's very difficult. We need some kind of shorthand. I've called them the New Puritans for a number of reasons, which I will go into in a moment if I do have time. But I want to explain what the core beliefs of this movement are so that we have a sense of who it is we're talking about. So there are four key tenets that they believe, and the tenets are as follows. The first is censorship. So the woke, or the critical social justice advocates, or leftist identitarianisms, whatever you want to call them, they believe that words can be the same as violence, and that censorship by the state or by big tech or by societal pressure, what they call cancel culture, is necessary in order to guarantee justice for marginalized communities. So they are for censorship and against free speech. That's the first tenet. The second tenet is this, group identity. They see the world, the woke see the world through the prism of group identity. They don't see people as individuals for their individual characteristics and qualities. They see them according to the group that they represent, either in terms of race, gender identity, sexuality, or any classification of that kind. The third one is power. So the woke are obsessed with power structures in society. They believe we can effectively divide us into oppressors and oppressed, the privileged and the underprivileged. And they believe that there's a continual conflict between the two. They take this from the French post-structuralists, from the likes of Michel Foucault, who argued that power doesn't necessarily work in a kind of top-down formulation, but rather that power is like a grid that runs through all strata of society. And the woke activists, critical social justice activists, claim that they are uniquely capable of detecting these power structures. And they believe that we need to dismantle the fabric of Western civilization in order to dismantle the power structures that underpin it. And the fourth thing is this notion of lived experience. So you'll often hear activists say that this is my lived experience, this is my truth. You might have heard that phrase, my truth. They believe in multiple ways of knowing. In other words, the subjective is prioritized over the objective. And of course, the key aspect of the Enlightenment was its prioritization of reasoned
epistemological approaches, that it was a rejection of superstition and faith and unevidenced claims. But the woke don't believe that. They believe that their lived experience is sufficient. The accusation is sufficient. If they say you are a Nazi or a TERF or any of the other multiple words that they use, which effectively approximate to witch or heretic, if they make that claim, then that is sufficient. They don't need to provide evidence of that. Now, the other thing is, I call them the new Puritans. And one of the reasons I did this, and I start the book by making an analogy with Salem, with the witch trials that happened in Salem. Because I think what happened then in Salem, Massachusetts, is a kind of microcosm of what we're experiencing today. And it's a way that we might hopefully understand what's going on. Now, remember that you all know the gist of what happened in Salem. You've probably seen The Crucible by Arthur Miller, so you know roughly what happened. But I'll give you a sort of brief phrase. So between February 1692 and May 1693, just a little over a year, the community of Salem, a Puritan community in New England, became subject to mass hysteria. They started to believe that there were witches in their community. This was instigated by children, a group of local girls, who started pointing the finger and claiming that they'd seen local people signing the devil's book, or that they'd seen their spirits come out of them to attack the children. These ended up in a series of court cases where the children would point and scream and fall into conniptions and claim that the person in the dock was possessed by Satan, or that the person in the dock was sending out their spirit to injure them and hurt them, or sending out their spirit to metamorphosize into a yellow bird and fly up to the beams, all these kind of illusions. And 20 people were executed as a result of these accusations, and a further 5 died in prison. Now, I like to draw the comparison between these girls and this hysteria and the activists of today. You'll have seen them all online, principally on Twitter, the kind of anime activists, the ones with typically brightly colored hair, and they scream the word Nazi very, very easily because they don't know anything about history and they don't read books, so they don't know what a Nazi is. And they just scream and shout, and they call witch, they cry witch. Their favorite phrase at the moment is TERF, trans-exclusionary radical feminist. They call people like J.K. Rowling, the children's novelist, they call her a fascist and a TERF and a transphobe. The reason we know that J.K. Rowling is not a transphobe is because she has never said anything transphobic. Should be that simple, really. But not for the fantasists of the critical social justice movement. Not for the people, the little girls of Salem, who are enjoying their power, enjoying the clout that comes with victimizing others. And that's what's happening here. Now, in Salem, all of those prosecutions were secured on what they called spectral evidence. And what that means is the girls said that they experienced this encounter with demons, and therefore it was true. We call that lived experience. I don't know if there's an equivalent phrase in Finnish, but across the Anglosphere, that is the key phrase that woke activists will use again and again. It is my lived experience, just as the girls had their spectral evidence, and that was sufficient to see people killed. And of course, the activists are either caught in a grip of some kind of hysteria or are enjoying their power. We are living through an unprecedented time where to be victimized, to claim to be the victim, gives you incredible clout and will also enable you to bully people online, harass them out of their work, contact their employers and have them kicked out, destroy their livelihoods and reputations, and still claim to be on the side of the angels, claim to be the good guys. And that's why I think the analogy works. Now, don't get me wrong, the Puritans of New England were very different than the new Puritans. For one thing, the Puritans of old were aware of their fallibility. They never knew if they were elect or damned. They believed they had an inherent unworthiness before God. But if you ever get into an argument with a social justice activist online, you'll know that it has never crossed their mind that they might be wrong. They have this unshakable certainty. And it's weird. And it feels like a religion. The physicist Steven Weinberg once made this point that effectively in a world where you had you would have good people doing good things and bad people doing bad things. But for a world where good people do bad things, that takes religion. I happen to think that a lot of these activists have really good intentions. I think they want to make society a better place. I think they want to tackle racism and homophobia and transphobia, etc., as we all do. But they see it everywhere, even where it doesn't exist. And this means that the words become devalued. When you promiscuously throw around words like racist, homophobe, sexist, even Nazi,
it means that those words don't mean anything when we want to use them correctly. You know, whenever I see someone being called a racist or a Nazi online, I now assume it's not true, because 99% of the time it's not. And that's difficult, because that's problematic, because that, of course, gives cover to actual racists and actual neo-Nazis. It actually means that the woke activists are doing the work of some of the most unpleasant people in society. And they're not liberal. And this is, I think, the key point. My approach is to come from the liberal background, to sort of say, let's make sure that we have equal rights for absolutely everyone, and that we stand up to racism and prejudice wherever it occurs, but not that we believe in these invisible power structures, or that we take our edicts from the high priests of the social justice movement who want to impose these ideas on the rest of us. The liberal tradition goes back to the civil rights luminaries of the 1960s, people like Martin Luther King, who had that beautiful dream of colorblindness. Not that we don't notice race, but that we don't care about race, that we don't treat people differently as a result of it. The very idea that Robin DiAngelo, in her book White Fragility, claims is a form of white supremacy. So there you have a middle-aged white woman effectively saying that Martin Luther King was a racist because he doesn't fall in line with the woke values that she espouses. So that's a problem. It's very patronizing. So I want to get back to those liberal values that were instantiated by the likes of Martin Luther King, and you had them in second wave liberal feminism, original gay pride, not the current monstrosity that calls itself pride at the moment, but does anything but stand up for gay people. So I don't have much time, but I just wanted to give you a sense of where I'm coming from and why I think I'm calling it a religion. And just to come back to Salem very quickly, the reason why it happened and why it went on for a year and why all those people died is not because of the girl screaming witch, but because of those in power, those in authority, who capitulated to the accusations of the children. And I see that that's the situation we're in at the moment. Roughly 13%, according to a study by the More in Common Initiative, roughly 13% of the UK, at least, would be classified as woke, would fall into that bracket. But they have disproportionate power. They control all of our major institutions, both political parties, the NHS, the army, the police, the civil service, all of the quangos, schools, higher education. I'm sure it's getting the same in Finland as well. They have disproportionate power, but they are a minority. And the reason they have that power is they are terrifying. They intimidate people online, and they will destroy people's careers at the drop of a hat. They lack empathy. They lack compassion. They will go online and wish that you die and burn in a grease fire and then attach the hashtag love wins. These are the people that we're dealing with. And I just think ultimately, in order to defeat them and to reinstate the primacy of liberal values, we have to be a little bit braver. Thank you very much. Thank you. And I'm going to hand over to Onni, and I'm going to leave because you're going to speak in Finnish, and I won't know what you're saying. Yes, so, right. Thank you. Thank you very much. Thanks. Andrew. Kiitos Andrewlle mielenkiintoisesta, ajatuksia herättävästä alustuksesta. Tosiaan hänen kirjastaan suomennettuna vapaasti Uuspuritaanit, miten sosiaalisen oikeudenmukaisuuden uskonto kaappasi länsimaat. Ja tosiaan niin ajattelin kysyä nyt suoraan vähän tästä samasta teemasta. On Jarkko Tontti kirjoittanut myös oman kirjan tarkoituksista ja päämääristä. Keinoista. Keinoista, aivan. Ja käsittelet juuri samankaltaisia teemoja tämmöisestä niin sanotusta ehkä woke-ilmiöstä. Siltä voidaan antaa muitakin nimiä. Viime vuosina on Suomessakin puhuttu tämmöistä kulttuurivallankumouksesta, mutta sä oot itse kirjailija, niin olisitko kommentoinut vähän näitä uusia ilmiöitä niin kuin kirjailijan näkövinkkelistä ja siitä, että mitä kirjallisuusmaailmassa oot havainnut muutoksia? Joo, kiitos Onni ja tervetuloa kaikki porilaiset ja muunkin maalaiset tänne meitä kuuntelemaan. Hieno sää. Viime vuonna olin täällä niin satoi, mutta nyt aurinko paistaa. Niin. Kyllä, siis olin edellisessä elämässäni lakimies, niin kuin Onnikin, mutta sitten jotain tapahtui ja olen ollut vuodesta 2006 täysipäiväinen, ehkä jopa täysipäinen kaunokirjailija. Siis pääasiassa työkseni voisi sanoa, että lähes valehtelen, kirjoitan fiktiota, romaaneja ja runoja. Mutta viime vuonna tosiaan julkaisin esseekokoelman tarkoituksista ja keinoista, jossa puhun osittain samoista teemoista, joissa tässä Andrew puhui. Ja tässä tosiaan suosittelen kaikille hänen kirjaansa.
tilatkaa vähintäänkin se, pyytäkää lähikirjastoa ne hankkimaan, ne jolle te osta. Mä käsittelen sitä tuota tematiikkaa siinä ikään kuin eräänlaisena ajan hengen muutoksena. Kun mä menin niin sanotusti taiteen ja kulttuurin maailmaan, niin oikeastaan ketään ei, hyvin harvoja ihmisiä kiinnosti yhteiskunnallisesta tai politiikasta puhumattakaan asiat taiteilijoita vuonna 2006. Siellä oli vanhan liiton ihmisiä sieltä 78-luvulta, jotka monet olivat silloin sekaantuneet äärivasemmistoon. Aika moni kirjailija oli niin sanotusti taistolainen, ja he eivät halunneet enää olla missään tekemisessä politiikan kanssa, ja niin eivät nuoremmatkaan kirjailijat. Mutta niin kuin Andrew tuossa muistutti meitä palaamaan 10 vuotta taaksepäin tai enemmän, minä suureksi ällistyksekseni ja surukseni huomannut, kuinka nyt esimerkiksi minun kollegoistani huomattava osa kirjailijoista on poliittisesti aktivoitunut juuri sillä tavalla, mitä Andrew kuvaa uutena puritanismina. Eli no miten se nyt sitten näkyy? No se näkyy esimerkiksi siinä, että kirjallisuudesta puhuttaessa, kirjallisuutta vaikkapa arvostaessa tai muitakin taiteita, vaikka teatteria tai elokuvia, niin vähemmän enää ollaan kiinnostuneita ehkä siitä, niin kuin, onko tämä onnistunut teos ja miksi se on, vaan onko se niin kuin moraalisesti puhdas, onko se niin kuin historian oikealla puolella vai väärällä puolella. Ja mikä vielä erikoisempaa, on yhä keskeisemmäksi tullut esimerkiksi se, että mikä on kirjailijan seksuaalinen identiteetti tai minkälainen pigmentti ja etninen tausta hänellä on. Ja nämä vaikuttaa siihen, kuinka kirjoja arvostetaan tai ei arvosteta. Et joku niin pöhkö väite, että tuon kirjan on kirjoittanut tämän värinen ihminen, joka tykkää olla tämänlaisten ihmisten kanssa makuuhuoneessaan, on nykyään ihan validia kirjallisuuspuhetta, mikä olisi ollut lähinnä huono vitsi vielä muutama vuosi sitten. Et puhutaan niistä kirjoista eikä kirjailijoista. Ja tämä on vain niin yksi ikään kuin hämmentävä muutos. Ja mä tiedän kyllä, että ne nyt jo eläkeikää lähentyvät vanhat taistolaiskirjailijat on aika lailla kauhuissaan, kun he muistaa, että jotain tällaista oli 70-luvullakin, kun taidemaailma hurahti jyrkimpään mahdolliseen vasemmistoon. Ja silloin myös jahdattiin toisin ajattelijoita. Riitti jo, että oli sosiaalidemokraatti, että oli pahojen puolella 70-luvun kirjailijoiden maailmassa. Ja on sitten, Andrew pohtii kirjassaan, mistä tämä kaikki alkoi. Hän palauttaa muun muassa, muistatte George Floydin kuoleman Yhdysvalloissa muutama vuosi sitten, jonka jälkeen alkoi semmoinen niin kuin erikoislaatuinen uskon lahkomainen ajatus siitä, että me olemme kaikki rasisteja, vaan koska että rasismi ei ole, kuten suurin osa suomalaista pitää, vaikka että rasismi on teko. Portsari ei päästä etnisen taustan takia ihmistä ravintolaan, on rasismia. Mutta se, että rasismi on jossain niin sanotuissa rakenteissa. Me olemme ikään kuin kaikki, ihan niin kuin kristinuskon oppeihin kuuluu perisynti. Et me olemme kaikki vähän niin kuin syntisiä ja meidän pitää tunnustaa ne ja tutkiskella itseämme. Se on näiden uusien puritaanien ja uusien woke-uskoon hurahtaneiden ihmisten yksi teema. Että jos mä saan keskeyttää tuohon, toi liippaa niin läheltä sitä kirjan läpileikkaavaa vertausta juuri siitä uskonnosta ja silloin George Floydin kesänä, niin siihen tosiaan tosi nopeasti liittyi paljon siis semmoista suoranaisesti uskonnollista kuvastoa. Hänet esitettiin pyhimyksenä, sitten levisi laajalle aina näihin kansainvälisiin jalkapallootteluihinkin tämä polvistumisrituaali, ja sitten Yhdysvalloissa nähtiin tämmöisiä kollektiivisia, siis kirjaimellisesti itsensä ruoskimisrituaaleja. Eli niin kuin miten sä näet tämän koko ilmiön? Mulle itselle tulee vaan mieleen se, että voiko tällä olla jotain tekemistä sen kanssa, että kun me länsimaissa niin kuin hyvin tiedetään, ollaan kovaa vauhtia viimeiset 150 vuotta ainakin maallistuttu. Toisaalta, niin onko sitten niin, että meissä ihmisissä vaan on jotakin sellaista, muistaakseni C.S. Lewisin sanoin, Jumalan mentävä aukko, että sitten jostain kyökin kautta me kuitenkin, ainakin iso osa meistä, kaipaa jotain tämmöistä dogmaattista uskoa, mitä sitten tunnustaa ja saarnata toisille? No, niin kuin sanoit, niin muutaman ehkä 100 vuoden aikana länsimaissa on tapahtunut se myönteinen kehitys, että uskonnon vapaus on niin kuin vankka ja turvattu oikeus meille kaikille ja niin hyvä, mutta uskonto on ennen kaikkea ihmisen yksityisasia. Hän saa ilmaista ja tunnustaa sellaista uskoa kuin haluaa, mutta se on erillään sitten niin kuin yhteiskunnallisista kysymyksistä.
Ja se analogia, joka on vähän enemmän kuin analogia, mikä niin kuin minkä tahansa ehkä, miten se nyt sanoisi, jyrkän ideologista puhtautta tavoitteleman ei-pragmaattisen, vaan nimenomaan ideologisen yhteiskunnallisen toiminnan kanssa on se niin kuin tietynlainen lahkolaisuus, tietynlainen asenne, että joko olet meidän mukanamme, meidän joukoissamme, tai sitten olet meitä vastaan. Ne ei ole harmaata aluetta. Ja mähän on huomattu myös, että kun puhutaan uskonnoista, niin kristinuskohan on sinänsä, niin kuin, sieltä löytyy aineksia, jos politiikasta puhutaan niin oikealle, vasemmalle kuin keskustallekin. Se on niin katto korkealla. Ja myös kristinuskon jotkut niin kuin osat ovat kyllä lähteneet ikään kuin mukaan tähän critical social justice -aatteeseen. Ja ehkä he sitten löysivät sieltä George Floyd -marttyyrin, oman uskonsa niin kuin marttyyriuden ja sen niin kuin kuolemallaan jonkinlaisen uuden uskonnon käynnistäneen niin kuin tämän niin kuin logiikan. Että me ihaillaan, me arvostetaan ja itsekin ehkä pyritään sitten siihen niin kuin uhrin rooliin, kun sehän on tämän woke-aktivistien, josta Andrew enemmän puhuu näinä critical social justice-aktivisteina, niin hän kilvoittelevat usein siinä, että kuinka ollaan ehkä usein itse huonossa asemassa, korostetaan, kuinka huonosti minulle ja minun viiteryhmälläni menee, meitä ei olla tunnustettu, me emme saa, meitä syrjitään, usein ei löydy konkreettisia esimerkkejä, mutta löytyy rakenteita, näitä niin kuin tämmöisiä niin kuin näkymättömiä voimia, jotka ovat kaikkialla läsnä, vaikka sitten, jos me katsotaan rikostilastoja, esimerkiksi rasistiset rikokset eivät ole mitenkään räjähdysmäisessä nousussa Suomessa niin kuin muuallakaan, rikollisuus yleensäkin on laskussa. Meillä ei ole niin kuin merkkejä sen tyyppisestä koko yhteiskunnan läpäisemästä rasismista kuin sitten joitakin niin kuin yhteiskunnallisia puheenvuoroja seuratessa erityisesti siellä Twitterissä, mutta yhä enemmän muuallakin. Ja se on vähän niin kuin uskonto siinä mielessä, että jos tulee tilanne, että tosiasiat ja ideologia ovat ristiriidassa, niin silloin sen pahempi tosiasioille. Sehän on monen usein jyrkän ideologian ytimessä on se, että pystytään kiistämään semmoisilla retorisilla eleillä tosiasiat. Ja useinhan se tarkoittaa just sitä, että aletaan määritellä käsitteitä uudestaan. Mitä on rasismi, mitä on äärioikeistolaisuus, mitä nämä sanat tarkoittavat, niin hivutetaan niitä vähän erilaisiksi. Niin kuin toistamalla tietynlaisia mantroja ja jonkinlaisia sloganeita. Ja sehän nyt ei ole ongelma, jos meillä on nuoria innokkaita opiskelijoita, jotka hurahtavat erilaisiin niin kuin asioihin. Se kuuluu nuoruuteen. Mutta niin kuin Andrew sanoi, niin, ja mun oma kokemus on tämä myös, että on aika iso osa esimerkiksi yliopistojen opettajista, ei nyt välttämättä luonnontieteissä, mutta ennen kaikkea yhteiskuntatieteissä ja humanistissa aloilla, jotka ovat lähteneet tähän mukaan. He saarnaavat siellä yliopistojen niin kuin luentosaleissa sitä, kuinka esimerkiksi Suomikin on osa kolonialismin hirveitä rikoksia. Ei niin, että mekö emme olisi itse, meidätkin kolonisoitiin joidenkin oikeuden historioiden mielestä. Mutta että ikään kuin edelleen sukupolvien jälkeenkin me kantaisimme esimerkiksi jonkinlaista syyllisyyttä siitä, että joskus on ollut orjakauppaa. Eli siinä on se perisynnin ne. Ajatus, mihin aikaisemmin viittasit, mutta siis jos vähän tarttuu tarkemmin tähän toisinajattelun vaientamiseen ja sensuuriin, minkä Andrewkin tuossa mainitsi, ollaan molemmat puhuttu vihapuhekäsitteen ongelmallisuudesta, sananvapauden tärkeydestä, mutta tämä vihamielinen suhtautuminen ikään kuin, niin kuin mielipiteiden suvaitsemiseen ja sananvapauteen, niin eikö niin kuin olisi perusteltua vaan yksinkertaisuuden vuoksi puhua jonkinlaisesta vasemmistoautoritäärisyydestä tai vasemmistoautoritarismista. Miten sä itse näet nämä määritteet, kun puhutaan wokesta, sitten monet on hyvin allergisia sille, että mistä meidän oikein niin kuin pitäisi puhua ja mistä me puhutaan? Niin, se woke on tietysti, mä en tiedä, monenko ihminen edes ymmärtää yhtään mitään, mitä se tarkoittaa. Ja niin kuin sekin se on sana, josta kamppaillaan. Ei ne taistolaisetkaan tykännyt, kun niitä alettiin kutsua taistolaiseksi. Aivan. Mutta muut ovat puhuneet, ehkä se viittaa siihen jonkinlaiseen uusherännäisyyteen ja tietynlaiseen uskonlahkomaisuuteen.
joka nyt sitten kohdistuu ennen kaikkea yhteiskunnallisiin joihinkin kysymyksiin. Ja usein joskus siitä on Suomessa puhuttu identiteettipolitiikkana. Se on sitä, että politiikka ei olekaan yhteisten asioiden hoitamista, esimerkiksi talouden tasapainottamista tai miettimistä, paljonko laitetaan puolustukseen ja paljonko koulutukseen, vaan identiteettipolitiikka keskittyy siihen, että mihinkä identiteettiryhmään itse kukin kuuluu, ja tämä on se, mitä rummutetaan. Etninen taustani on tämä ja tämä ja tämä, ja tämä on niin kuin se identiteettipolitiikan ikään kuin viesti. Ja niin kuin, että puhutaan yksinkertaisesti ihmisistä ja asioista. Ja sitten siitä on aika lyhyt hyppäys siihen, mitä sanoit. Mä olen edellisessä elämässäni juristi, ja juuri sen takia, niin kuin Onnikin on usein kirjoittanut, niin ehkä aina voi sanoa, että mä poistan varmistimen vesipistoolista, niin aina mä kuulen sanan vihapuhe. Sitä ei löydy Suomen lainsäädännöstä, sitä löytyy ehkä EU-juridiikasta, tietyistä, niin kuin ei Suomea suoraan sitovista niin kuin asetuksista tai normeista, mutta yleisessä keskustelussa sitä käytetään yksinkertaisesti vaan ikään kuin vaientamaan, että tuo tuolla eri mieltä oleva, tuo on vihapuhetta. Meidän ei täytyy ottaa sitä vakavasti, meidän ei tarvitse vastata hänelle. Se on pelkkä tällainen niin kuin loukkaus. Se on pelkkä hyökkäys ja vaimentamisyritys. Mä olen itse sitä mieltä, että totta kai, no hyvä on, somessa on paljon vihaista puhetta ja on siellä onneksi paljon kilttiäkin puhetta. Mutta vihaiseen puheeseen se on hyvä vastata rauhallisella puheella. Ja ei niin, että teen rikosilmoituksen, niin kuin nykyään se usein on se yhteiskunnallinen keskustelu siinä, että estetään, vaiennetaan sen sijaan, että kuunneltaisiin ja kysyttäisiin, että no, miksi sä olet tästä näin vihainen? Puhutaanko nyt siitä asiasta eikä ihmisistä? Kyllä. Nyt mä unohdin, mitä sä kysyit enemmän. No, mä, ja siis toistaakseni sitä tässä, että kun meillä on poliitikko lavalla, että minä en ole poliitikko, olen poliittisesti sitoutumaton, en kuulu mihinkään puolueeseen, en tiedä mitä puolueetta tulen äänestämään seuraavissakaan vaaleissa. Päätän sen aina viime tipassa vasta usein äänestyskopissa. Mutta tästä toisen ajattelun vaientamisesta kautta savustamisesta, niin miten näet sen itse? Onko sulla syntynyt mielipidettä siis ehkä kirjallisuuspiirien ulkopuolelta, sanotaanko niin kuin korkeamman opetuksen piirissä ja näin, että millä tasoilla me mennään? Kaikki on lukenut sen lähihistorian ajat esimerkiksi juuri niistä taistolaisvuosista, että oli vaikeata ilmaista niin kuin poikkeavia mielipiteitä määrätyistä asioista, niin onko sulle syntynyt vähintäänkin sit niinku toisen käden tietona käsitystä siitä, että kuinka pitkällä tällainen tietynlainen niinku toisin ajattelijoiden sorsiminen tai savustaminen on esimerkiksi meidän korkeammassa opetuksessa tai muualla? No joo, mä oon työskennellyt tutkijana myös edellisessä elämässäni Helsingin yliopistossa, ja nyt kun vanhoja kollegoita siellä tapaa, niin kaksin privaatisti keskustellessa aika moni on tosi huolissaan. Osa opiskelijoista on todella kiihkeällä tavalla poliittisesti aktivoituneina, samalla lailla kuin siellä Britanniassakin. Et laitetaan Twitter-feediin, olen antirasisti ja pronominini ovat nämä ja vastustan sitä, tätä ja tuota. Ja niin kuin sanoin jo, niin kuin ehkä vaarallisinta siinä on myös se, että osa opettajista on ryhtynyt pelkäämään. Mulla on kollega, runoilija, kirjallisuuden tutkija, josta yliopiston opiskelijat tekivät ilmiannon, että hän on rasisti. Ja syy oli vain yksinkertaisesti se, että hän oli Iivan Puopolon YouTube-kanavalla esiintymässä. Ja se riitti jo kertomaan sitten opiskelijoiden, woke-opiskelijoiden mielestä, että tuon täytyy olla rasisti. Ja hänestä käynnistetään tutkinta. Tätä ei näy julkisuudessa tietenkään. Todella moni näihin ongelmiin kiihkeiden aktivistien kanssa, he pelkäävät julkisuutta. He pelkäävät uraansa, he pelkäävät rahoitusmahdollisuuksia, varsinkin taide- ja yliopistomaailmassa, jos saat leiman, että joku lyö suhun leiman, onko se nyt sitten rasisti tai äärioikeistolainen tai mikä vaan, niin sulla on hyvin vaikeaa ehkä jatkaa ammatissasi. Ja se on myös niin kuin hätkähdyttävää, kuinka moni sanoo mulle tätä yksityisesti, mutta he eivät kyllä julkisesti uskalla sanoa sitä kellekään. Ja ihmettelevät vaan, että miten tuo Jarkko aina uskaltaa, että eikö se pelkää niin kuin seurauksia. Ehkä mun pitäisi pelätä. Kyllä mä nyt niinku tiedän, että suuri osa niinku taidemaailmasta on, jos eivät he nyt ihan kannata sitä jyrkintä muotoa woke-aktivistista, niin vähintäänkin sympatisoivat sitä. Menevät ajan hengessä, kauhistelevat, eivät uskalla olla sellaisia niinku itsenäisiä ajattelijoita,
ja intellektuelleja, niin kuin mun mielestä vaikka kirjailijoiden pitäisi olla, vaan sen sijaan mennään ikään kuin sen enemmistön mukana. Et ihan kuin silloin 70-luvullakin. Se on tietysti tavattoman surullista. On ollut aika, jolloin kirjailijat on herätellyt niin kuin ajan henkeä vastaan. Mä ehkä eniten pelkään sitä, että se 13%, minkä Andrew mainitsi, niin ehkä se on Suomessa sama, mutta heillä on todella vaikutusvaltainen asema. Mä sanoisin Suomessa ennen kaikkea mediassa, tiettyjen isoimpien medioiden toimituksissa ja sitten yliopistomaailmassa. Ei ehkä nyt niin paljon armeijassa, niin kuin Andrew sanoi, että brittiarmeijakin jo aika woke. Mun upseerikavereilta niin kun asiaa tiedustelen, niin kyllä siellä on vielä ihan järkevät ihmiset päättämässä asioista, esimerkiksi sitä, mikä on rasismia ja mikä ei. Mutta media, taidemaailma ja osa yliopistoista on kyllä, niissä tapahtuu semmoista asioita, että mä luulen, että suurin osa suomalaista vaan niin kuin pitäisi sanoa, näkisi sen, että onko noi ihan sekaisin. Niin, ja en malta olla huomauttamatta, että juuri nämä luettelemasi instituutiot tai yhteiskunnan osa-alueet on kuitenkin kiistatta ne, joilla on kaikista suurin merkitys yhteiskunnallisen keskustelun muodostamisen kannalta. Eli ei armeija tai poliisilaitos samalla tavalla pääse vaikuttamaan julkisen sanan erilaisiin vivahteisiin tai päättämään siitä, että mitä pidetään ansioituneimpana tieteenä meidän yliopistoissa. Et siinä mielessä näetkö, että on tapahtunut tällainen, oli se pahantahtoista tai suunnitelmallista tai ei, niin eräänlainen pitkä marssi instituutioihin, joka on ollut mahdollista sit sen kautta, että ei ole ollut riittävästi rohkeutta sanoa ei ja vastustaa sitten tätä, niin kuin Andrew puhui, liberaalien arvojen murentamista vastaan. Niin, no mun kaltaiselle niin kuin klassiselle liberaalille ehkä niin kuin hätkähdyttävintä on ollut myös se, että miten sekin sana ruvetaan käyttämään väärin. Helsingin Sanomat esimerkiksi kutsuu vihreitä ja vasemmistoliittolaisia liberaaleiksi. No, ne eivät todella liberaalit, ovat liberaaleja ja vasemmistolaiset ovat vasemmistolaisia. Hyvä, terveessä demokratiassa on näitä kaikkia, mutta Suomesta niin kuin aitoja liberaaleja, jotka esimerkiksi kannattaisivat sananvapautta ja sitä, että ihmisiä ei kohdella jonkun identiteettiryhmän jäseninä, vaikkapa kantasuomalaisina tai saamelaisina tai transihmisinä, vaan he ovat yksilöitä, ainutkertaisia ja aina erilaisia kuin kaikki muut. Niin tällaisen klassisen liberalismin perusaatteita Suomessa niin kuin ehkä moni kannattaa, mutta mä en näe sitä julkisessa keskustelussa. Se tietysti Britanniassa on onneksi yhtenäinen esimerkki, niin se on maissa muutenkin huomattavasti monipuolisempi media. Yliopistomaailma on samalla lailla niin kuin vähän punavihreyteen kallellaan. Mutta sielläkin on sitten aina myös niin kuin rohkeita toisinajattelijoita. Mutta yhä enemmän, kun mä katson vaikka julkisuudessa esiintyviä suomalaisia humanistitutkijoita ja yhteiskuntatieteilijöitä, niin mulle tulee semmoinen olo, että noita ei ole siellä työpaikalla keskusteluissa haastettu. Et yliopisto on rikki, siellä kilpaillaan puhdasoppisuudesta, ollaan kuka pystyy olemaan yhä jyrkemmin kääntein antikolonialisti ja osoittamaan, kuinka suomalaisetkin siitä synnistä ovat osallisia. Että se paikka, minkä pitäisi olla niin taiteen kuin tieteenkin mahdollisimman avoin keskustelu. Ihan mitä tahansa pitäisi voida sanoa ja sitä pitäisi sitten punnita sanotun perusteella, eikä se kuka sanoo. Niin se perusasia on jotenkin niin kuin rikki. Osa yliopistomaailmasta on mun mielestä rikki. Ja niin kuin sanoin, useampikin entinen kollegani vaikka Helsingin yliopiston eri oppiaineista sanoo tämän mulle yksityisesti, mutta ei ne julkisesti. Mä en uskalla sanoa sitä, että he osa pelkää opiskelijoita. Joo. Toisaalta tämä, mitä sanoit liberalismikäsitteen muuttumisesta, niin eikö se ole aika suoraa seurausta siitä, että Yhdysvalloissa, mistä tuntuu, että aika pitkälti tämä meidän poliittinen keskustelukulttuuri ja nämä uudet ilmiöt ja käsitteet tulee, niin siellähän se menee juuri niin, että liberaali on se vasemmistolainen ja konservatiivi on sit se oikeistolainen. Ja sitten se on vaan sanalla sanottuna apinoitu suomalaiseen yhteiskunnalliseen keskusteluun. Miten sä näet tänne, että onko tässä kuitenkin kysymys tämmöisestä puhtaasti tuontikulttuurista, joka tietynlaisena siirrännäisenä sitten vaan aina tietyllä viiveellä matkitaan Suomessa ja suomalaisissa instituutioissa? On ehdottomasti, ja se tapahtuu nykyään todella nopeasti.
kyllä nyt niin kuin se kuuluisa sokea Reettakin ymmärtää, että jos Yhdysvaltojen historiaa, mihin kuuluu orjuus merkittävänä osana heidän niin kuin kansakunnansa syntyä ja alkuvaiheita, jos sieltä tuodut keskustelut siirretään tänne suoraan Suomeen, niin seuraukset on aika kummallisia ja lähinnä hassunkurisia. Mutta näin on silti tapahtunut. Se sama ikään kuin käsitteellinen koneisto, millä jahdataan niin kuin orjuuden myötä tulleita rasismin jälkiä yhteiskunnassamme. Nämä hyvän aika Suomessa on aika paljon ihmisiä, jotka niin kuin yliopistoissamme ja myös muissakin organisaatioissa levittävät tätä väitettä. Ihan yhtenä esimerkkinä, joka on siis vaan niin kuin kertoo täydellisestä niin kuin ehkä niin kuin suomalaisenkin yhteiskunnan historian tietämättömyydestä. Me olemme aika erilainen maa kuin Yhdysvallat. Ihan vain yhtenä esimerkkinä, kuinka outoja näiden keskusteluiden myös siirtyminen kulttuurista toiseen on. Ja kun katsoo muita Manner-Euroopan maita, niin ne eivät ole niin täydellisesti. Mä seuraan aika tarkkaan sekä Ranskan että Saksan, että asuin viime vuoden Portugalissa keskustelua. Kyllä sielläkin puhutaan, että yhteiskunnassa on rasismia, niin kuin kaikkialla yhteiskunnassa on rasismia, mutta he ovat kyllä aika paljon tehokkaammin torjuneet semmoisen niin kuin englanninkielisen maailman keskustelujen ikään kuin yksi yhteen siirtämisen tänne. Kun mä just katson vaikka suomalaisten yliopistojen joidenkin yhteiskuntatieteiden opintosuunnitelmia, niin ne on ihan kuin ne opettaisi jotain newyorkilaisia opiskelijoita, eivätkä suomalaisia. Joo. No miten jos niin kuin hieman ehkä haastan tätä tämmöistä niin kuin ajatusta siitä, että täytyisi nyt palata siihen, mistä Andrew mainitsi, että vielä 10-15 vuotta sitten monet näistä asioista, ilmiöistä, mitä me tänä päivänä nähdään, olisi tuntunut täysin mahdottomilta, niin kun kuitenkaan ajassa ei tiettävästi voi palata vielä taaksepäin, niin millä keinoin tästä kurimuksesta päästäisiin takaisin johonkin niin kuin hieman lähemmäs semmoista järkevämpää keskustelua pois siitä niin kuin puhtaasta identiteettipoliittisesta ihokkaiden repimisestä ja rasistikorttien viljelystä argumentteina. Et mitä on ylipäänsä tehtävissä? Andrew tuossa kannusti ihmisiä kirjassa, en muista nyt, oliko se tuossa puheessakin, kun se muistutti, että 13% ihmisistä on tämän tyyppisen niin kuin yhteiskunnallisen kiihkon tai uskonnollisen herätyksen vallassa. Ja mä sanoisin, että suurimman osan ihmisistä ei tarvitse ikään kuin vaan muistuttaa siitä niin kuin kuuluisesta terveestä maalaisjärjestä ja terveestä kaupunkilaisjärjestä. Että ei, me emme ole kaikki rasisteja, ei, me emme ole niin kuin vuosisatoja sitten tapahtuneen kolonialismin niin kuin syyllisiä siihen edelleen. Ei, kaikki erimielisyys ja jyrkkä keskustelu, mitä käydään yhteiskunnassa, ei ole vihapuhetta. Niin kuin ihmisistä voisi lähtökohtaisesti olettaa enemmän hyvää, voi yksinkertaisesti kuunnella enemmän kuin puhua, mutta sitten myös niin kuin rohkeasti sanoa, että tuossa nyt vaan ei ole mitään järkeä, jos te väitätte, että vaikka suomalainen yhteiskunta on läpeensä, yleensä tämä litania menee yhtä aikaa, naisvihamielinen, rasistinen, äärioikeistolainen, kaikkea tätä. Et paholainen ja Jumala on aina yksityiskohdissa ja niihin pitäisi aina mennä enemmän, että mitä on joku tehnyt jossain. Mä tietysti niin kuin juristina mietin, että jos joku on tehnyt jotain laitonta, kuten vaikkapa rasistisen teon, niin siihen sitten oikeusjärjestelmä puuttuu. Hyvä. Mutta se, että termejä viljellään julkisuudessa tai kirjoja arvostellaan, jotain Jari Tervon romaaniakin kuulemma joku kutsui rasistiseksi, koska siinä oli vain yleensäkin kuvattu, että valkoihainen kirjailija nyt ei saisi ehkä hänen mielestä, muiden mielestä kuvata maahanmuuttajia ollenkaan. Ja tämän tyyppisiä järjettömyyksiä, mikä vie pois koko niin kuin taiteen ja kirjallisuuden niin kuin perusajatuksen, että sen kautta ihminen voi asettua toisiin niin kuin saappaisiin. Ja jos kielletään kuvaamasta nyt sitten vaikkapa toista etnistä taustaa olevia ihmisiä tai toisenlaista seksuaalisuutta kokevia ihmisiä, niin se on kylläkin niin kuin kirjallisuuden kuolema. Ehkä oudointa tässä on, kun kollegoitani mietin, kuinka helposti on suostuttu taiteen vapauden rajoitukseen. Suomalaisenkin kustantamoihin on tullut sensitiivisyys lukijoita, jossa kirjailijalle voidaan vain ilmoittaa, että kun kuvaat täällä jotain
sellaista ihmistä, jota et itse kuullut niin sanotusti siihen ryhmään. Ja mä oon aina mietitty, että mistä tämmöinen ryhmäidentiteetti edes keksitään. Niin meillä olisi tämmöinen sensitiivisyyslukija, joka tarkistaa, että et kuvaa loukkaavalla tavalla. No toi mun mielestä se on, toi on sit oikeastaan kirjailija, joka tommoisen suostuu, voisi saman tien lopettaa kirjoittamasta. Totta kai voin kuunnella kommentteja käsikirjoituksista, niin, mutta se, että mun pitäisi totella sensitiivisyyslukijaa, niin se on sitten ihan vaan niin kuin, se on sitten vaan sensuuriin alistumista. Puhumattakaan siitä, että Suomessakin on jo puhuttu vanhojen kirjojen siistimisestä. Ja englanninkielisessä maailmassa aika moni kirja ilmestyy, joissakin on varoituksia. Sellaisia niin kuin lapsille olisi kirjoitettu, että tämä kirja on kirjoitettu 100 vuotta sitten. Siellä on vähän erilainen maailma. Ikään kuin ihmiset ei osaisi lukea siitä julkaisuvuotta. Mm, aivan. Ja niin kuin, pidettekö te mua jotenkin tyhmänä, kun mä näin tämmöisen kirjan? Kyllä mä tiedän. Vaikka... Että aika on muuttunut. Niin. Ja siitä tulee mieleen, että meillä aika alkaa käymään ilmeisesti aika vähin. Yksittäisenä huomiona lisään tuohon vielä sen, että se mikä tässä on todella kummallista, on että tämä tapahtuu jälkijättöisesti niiden sääntöjen muuttuminen, jolloin 10 vuotta vanhoja asioita aletaankin arvioimaan tämän päivän kriteereillä. Ja juristeina hyvin niin kuin tiedetään, että on niin kuin hyvistä syistä meillä vältetty taannehtivan rikoslain soveltamista, mutta jostain syystä näissä asioissa ei päde sama periaate. Mutta mä kiitän Jarkkoa keskustelusta, yleisöä keskustelusta, seuraamisesta ja toivotaan, että järki voi taas jossain vaiheessa voittaa. Kiitoksia oikein paljon. Kiitos.